Terve. Tää on toinen jakso XD Finlandilla. Siinä sä tapaat koneella hankitteles perssyöpään. Mikä sen parempaa XD Finlandia kattellessa? Täydellistä. Vissiin näillä pojilla on nettiä, kun pitää leikkiä keittiökalusteiden kanssa. Hi, ich bin's Michel und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick. Jumala, telkkari meni paskaksi. 3 päivässä 1,5 miljoonaa katsojaa, ei yhtään pahaa. Niin on muutama video, mutta yrittää epätoivoisesti vetää sitä pöytälinjaa pöydältä. Sitä saa mitä tilaa. Tuntuuko sustakin siltä, että saisit jossain väärässä? Tuntuuko sustakin siltä, että saisit paskonut vaikka matoon? Mitä kauemmin sä katsoo videoon, sitä pienemmäksi sä muutut. Toi ilme vääntää kirjoja suurin piirtein mun perseestä ulos. Tosta kissasta mä pidän. Se haluu tappaa mut. Kuinka sööttiä. Leikitään kissan tuijotusleikkiä. Jos netti pistäis video nimen Bicha Muda, niin mä en tiedä mitä mä enää sanoisin. Olha só quem a gente encontra. Bicha, muda. Bem? Ai, bye, bye. Ai, bye. Ai, bye. Ai, bye. Ai, bye. Ai, bye. Ai, bye. Miksi se vastaa yhteen kysymykseen noin kauan? Siltä vaan kysyttiin. Bem? Ai, bye, bye. Ai, bye. Siis ymmärsikö tuo toimittaja ihan kaiken? Siis mitä vittua? Siis yrittääkö se nyt sanoa meille jotain vai? Tai siis miksi hän? Tai se? Ei Alex, on se ääni kunnossa. Onko se? Joo, siis ostan maitoa. Leipäkin huomenna. Nyt mä tajusin. Siis onks tätä pantomiinia vai? Ai, bye. Kylpä? Ai, bye. Qual artista? Siis sait sä turpa-aseille vai? Ai, bye. Tai sit sä vedit jotain turpaa. Kova jätkä. Sanotaan kiitos Haimaalle, ettei toi ole juontaja. Tää oli toinen jakso XDtä. Muista allekirjoittaa, muista kommentoida. Mut se tärkein, muista pitää hauskaa. Ai, bye. Ai, bye.